Hän on leader. Niin, Mattia. Ei jäänyt tota viimeiseksi hammaslääkäri, eikö sitä käy vielä? Mennään tuohon. Oi suomies raukka. Mitäs sieltä nyt löytyy? Otaanko selfie ja UAV vai jotain muuta? Ei tule. Okei, mä menen katolle. Merkatkaa vaan, hyvä. Oi! Mut sniputettiin. Vaikki. Tappo joo. Onkohan mulle skillii vielä, mä en tiedä. Eiks mä tosta noin niinku vaan... Katsella kaks mulla yks sulla nousi. Onks valta vai? Täh? Näin on. Oh, siellä on muuten jengi. Muistakaa sitten, että tää on... Wadi. No joo. Me ei ole vielä ihan täysin alueella. Mä merkkaan yhden. Siinä menee kolme siinä ryppäässä. Siellä on koko tiimi. Yksi tappo. Tom mökin takana. Mä oon tässä näin, se joutuu tulemaan mun syliin. Thanks. Oi oi oi, kaasu. Kaasu. Oho. Se oli vaihti vai? Niiltä ei varmaan sakkaa moi. Miss? Täällä on nasse jos tarvii. Ja vieressä. Pääsee oranssiin nyt. Oi tässä on kaveri. Ja mä jään jumiin, voi vittu. Mä jään jumiin siihen vitun kauppaan. Paljon sulla? No mulla on 2007. Oh no niin. Fuck. Onnelleen säijä. Ja te pystytte hakemaan vielä kaasusta, mut jos haluatte. Vihreen se vapa, te saat ihan äijän vieressä, meni tohon äijä tohon noin. Joo, niinpä se onkin. Pystyt... 13, tulee pate kohti. Meni taloon sisään, tää pikkutalo. Oi, sillä oli jotain räjähtävä haulikko juttu. Eik millä se ampui mun? Noobi tuubilla, voi jumalauta. Eik onks toi haulikko? En mä tiedä. Vittu. Vittu, vittu, vittu. Ei saatana. Yritin saada mun kamoja siitä, mut sit kun mä yritin saada precisioniin, niin se nappas taas kaupan auki. Tää oli hyvä trade-offi. Voi tulla ylös siitä, siinä on ne tikkaat. Koska tähän suuntaan... haluaa. Siin. Vittu hyvä. On se make kingi. Oho! Oho! Tähän noobeja sulla on vastas täällä. No nimenomaan. Onks sulla makea? Ei sulla jo nasseja. Tää on, sä oot alueella. Et on vielä. Metri, puoli metri. Hyvä. Vielä vähän. No. Oi vittu, se työnsut just ilkeesti pois. Ajukaa paljon täällä jengiä jäljellä. Sen jälkeen kun sanottiin, että 10 jäljellä, Maki on tappanut 2. Teet 8 maksimissaan. Siellä. Eiku. Musta tuntuu, että siellä rakennuksessa on vieläkin se yksi äijä. Ei oo Nyt se siirtyy jo se ympyrä vähän. Vähän kutti. Oli siinä kulmassa äsken. Hyvä rotate. Hyvä. Ei näistä oo mihin! Voitatko? Ei. Ei pistä. Voitti! Mitä vittua? Minä ja Pate nuupeltiin tänään kun taas. No älä nyt, mulla on 4 killi.
Siinä äijä tuli jonos ja lähti pinos. Make no, korjas marjat. Siis toi oli ihan jäätävän hyvin pelattu toi loppu. Ihan jäätävän.